Hyvää naiset ja herrat, tervetuloa uuteen podcast. Ja nuotajana on tänään Mira Miettinen ja Severi Hänninen. Tervetuloa meidän uuteen podcastiin. Ja tässä oikealla on Mira Miettinen. Ja tässä vasemmalla on Severi Hänninen. Niin, toivottavasti tää tulee luukkiin. Ja me puhutaan nyt, miltä on tuntunut asua laitoksesta. Mä lähdin kotoa silloin 24. tammikuuta, helmikuun vaiheessa. Minä jouduin ensimmäisen kerran laitokseen lokakuussa 2025 ja sitten olin maaliskuuhun asti siellä edellisessä laitoksessa, sitten minä tulin tänne ja olen ollut täällä puoli vuotta. Ja mä oon ollut noin 7 laitoksesta. Ja kaikki niitä on paska ohjella. Varmaan pitää piipaa, mutta mä oon ollut isommissa lauluväsköitä laitoksessa. Ja mun paras laitos on ollut Perkku, joka tietää, että missä laitoksesta mä puhun. Siellä oli pieni pikkulapsista 15 vuoteen. Mä olin vaan No että silloin kun minä olin siellä vanhassa laitoksessa, niin minulla oli siellä aika vaikea olla. Ja sitten siellä oli minulla oli aika aggressiivista käytöstä ja mä haukuin kaikkia. Mä en vaan pystynyt olemaan siellä. Aikuiset oli niin huonoja siellä. Joo, mua sama juttu siellä, mitä mä puhuin just äsken. Niin, mut sit mä jouduin sieltä pois, koska ne ei niinku enää pystynyt pitämään minua siellä, koska se oli perustasoyksikkö. Sitten minä tulin tänne, mulla oli täällä ainakin vähän parempaa. Kyllä täälläkin on ollut tuommoista vähän samanlaista välillä, mutta ei niin pahasti. Niin. Ja mä oon kompaan ja samaa mieltä kuin Mira. Pitäisikö Mira meidän puhua siitä, mitä meidän tämä laitot on tuntunut? Joo. Sitä minäkin mietin, että me puhuttaisiin nyt tästä, mitä täällä laitoksessa on sujunut, ollaanko tykätty olla. Minä vaan ekaksi puhua, kun Mira syö samana ruokaa. Yksi ohjelma on pasta, niin että me tykkää yhdestä ohjelmasta pitkäpartaa ohjelma. Niin terkkopa hänelle, että nää haitoo pitsi. Siihen, ketä tarkoitat, niin samaa mieltä olen kyllä siitä. Ja terkkuja siellä haittaa sinne kukkonen oikeesti. Mä en halua enää sunkaan ikinä tekemistä tää kun mä muuta. Joo niin, me vaihdettiin paikka niin kuin näette. Ja sitä mä olin sanomassa, että kyllä kaikki ohjaajat on mukavia. Mutta mä en tykkää yhtään siitä, että ne pitää kiinni pidossa turhaa päivää sieltä. Yhdetkin kohdassa mä oon vaan huonoa vielä, mä lähdin. Ne piti mun kiinni niin, että mä en päässyt WC, mutta lopulta ne pääsi mut WC. Se parta-ohjella on hirveän ärsyttävä ja jotenkin ärsyttävä, jotenkin en tiedä miten, mutta muutakaan kaikki, joka on laitoksessa, ohjaajat yrittää tehdä parhain nämä työt ja ohjaajat ja yrittää parhaata tekee omaa työ ja pomot päätä mitä kiintiötä tekee ja mitä ohjaajat tekee kun se pomo. No,
Siis minusta se yksi, josta toi Severikin puhuu, että se yksi ohje, josta se puhuu sitä parta, siitä... Jatkapa. niin, siis se on huumorin tajuinen silleen, mutta sen huumoria ei oikein ymmärrä. Juuri näin. Mutta siis on sekin välillä ihan kiva, mutta se on suurimmaksi osaksi niinku ärsyttävin täällä silleen, että jos minä tulisin joskus tänne käymäänkin, mä kysyisin ohjelta, että jos olisi mahdollista, että se ei olisi täällä samaan aikaan. Minä en halua pitää siihen, niin kuin Severikin sanoi, että en halua pitää siihen minkäännäköistä enää yhteyttä tai silleen mitenkään. Jos mä näen kampunilla, niin mä en todellakaan halua moikka häntä tai mitenkään sille. Jatkapa. Niin ja minähän en ole tosiaan Jyväskylästä, niin ei varmaan nähdä kovin usein, mutta mä oon itse Kuopiosta, niin en varmaan satu näkemään sitä missään enää ja en haluakaan. Mutta siis on täällä kivoja aikuisia suuri osa, mutta kyllä kaikki osaa olla välillä oikeasti ärsyttäviä. Me asutaan kahden eri samanlaitot, mutta on kaksi eri puolta. Me ollaan eri puolelta. Mä atoin tätä ja hän atoi tätä. Ja mikä sun mielestä on ärsyttävin ohella sun puolelta? No minä osaan oikein sanoa, mutta yksi ärsyttäviä on semmoinen tumma, semmoinen mustahiuksinen yksi. Mut ehkä, kyllä se on suurimmaksi osaksi ihan kiva, mutta silloin kun se niinku on semmoinen ärsyttävä, niin silloin se on oikeasti ärsyttävä. Niin sen takia se on minun semmoinen niinku inhokki ihminen täällä, mutta voin sanoa, että suurin osa tältä puolelta on niinku kivoja aikuisia, mutta tuolta taas toiselta puolelta, missä Severi on, niin siellä on aika harva semmoinen kiva. Siellä ei ole oikein semmoista ihan kivaa. Mä en voisi niin sanoa, että siellä ei olisi kivoilla. Kyllä meikä kaikilla kivoilla paitsi. Mä en voi sanoa tarkkaan, kuinka monta ärsyttävää ohjelmaa on. Mun mielestä mä sanon, että on kyllä noin 5 ärsyttävää ohjelmaa. Ja ne kaikki ärsyttävät ohjelmat vetää myös kivoilla ohjelmaa niiden puolelle. Eli nekin loput on ärsyttäviä kuin ne ärsyttävät ohjelmat. Kuin kivat ohjelmat ei uskalla sanoa ei tai tekee kuten ne ärsyttävät ohjelmat haluu, että kivat ohjelmat tekee. Mä en osaa sekunnan selittää. Joo, siis kyllä minä ymmärsin ton, mut mä oon ihan samaa mieltä olen tossa, että ne kivat ohjaajat niinku menee noitten huonojen ohjaajien puolelle siinä, jos on joku juttu tai joku semmoinen, vaikka ne itse olisi vähän eri mieltä. Niin, että pitäisikö me puhua nyt vähän kevoittaakin asioita, kun ei tämä podcast olisi negatiivinen. Tää on laitteet, mitä me ollaan nyt ainoa, joka tekee kesäsuunnittelua sille, että on joka viikko jotain tekemistä. Mut edelliseen laitetaan, niin ei ole yhtään mitään tekemistä kesällä, että pitää itse kaverimenoja. Mikä on sun mielestä paras viime kesää tekemistä, mitä nää kesi? Minusta paras oli, missä itse olin, niin karttinki. Sitten, no siis oli niitä kivoja niinku näytelmäviikkoja. Joka meni päihhepu perse. No joo, se vähän meni silleen. Se olisi varmaan ollut ihan kiva, mutta sitten minä mietin, mä olin itse silloin kotona, kun olisi ollut se mökkiviikko. Se olisi ollut, sinne mä olisin kaikista eniten halunnut, mutta mä olin silloin kotona just, että oli silleen vähän harmitti, kun muut oli siellä ja sitten minä en päässyt.
Ja myös en mä kai päässyt, kun mä, sori, mä perselin niin paljon, että mä en päässyt sinne. Ja se oli niin ärsyttävää, että Mira olisi päässyt, mutta mä en olisi päässyt, kun Mirakin perselit mukaan sille. Oliko tuo mitä asiaa enempää? No siis sitä vielä sanoit, kyllä minäkin olen tosi paljon perseillyt täällä, mutta mä en ymmärrä miksi, mitä tuossa Severi just sanoi, että mä en ymmärrä miksi minä olisin päässyt sinne ihan niinku sinne mökille ja minä olisin päässyt sinne, mutta Severi ei, vaikka me perseillään suunnilleen samaan verran. Ja aion miettiä muitakin syitä, että mä en päässyt sinne. Joita mä tässä sanoin, että oli niin huonoa selityksiä, että oli varmaan kestänyt just ennen kuin toi sanoi mulle. Ne oli sairaan huonoa selityksiä. Mikä oli sun parasta siinä tekemisviikossa? Mun paras tekemisviikko oli ehkä se sanon nyt vesisota esimerkiksi. Ai niin, muuten vesisota, se oli oikeesti yksi parhaimmista myös. Niin, että oli ohjaajat vs nuoret. Ja oli kiva kanssa ja ohjaajat. Oliko sulla jotain muuta, mikä oli kivaa siinä tekemisviikossa? Varmaan se uiminen, kun me uitiin keskikesällä joka päivä menty uimaan Könhijärveen. Ja nuorten kaikki vaan uida sinne Keskijärveen. En mä tiedä voiko sanoa, että voiko Keskijärveen vai järveen. No kuitenkin oli meikä Keskijärveen. No joo, muuten toi uiminen oli, vaikka se ei kuulunut oikein siihen tekemisviikkoon, mutta se oli hyvää tekemistä. Me käytiin joka päivä ja sitten me uitiin sinne tosi syvälle. Niin se oli kyllä tosi hyvä myös. Ja me olla pihalla pelattu salibändiä, kun minä oon pelannut O2 ja hapeta ja missä sä oot pelannut? Mä oon pelannut 6 tai 5 vuotta tuolla Velhoissa Kuopiossa. Niin, kun mä viimeksi katson mitä velhot ovat, miehet velhot, niin ne oli tippunut ja Suomen sarjaa, eli aika huonosti menee. Ja mua saat pituuttaa sen verran paljon, että O2 pääsee F-liiga vähän kuin SM-liiga lääkiekosta. No siis, vois puhua vaikka seuraavaksi. Kiusaamisesta. Joo, vaikka kiusaamisesta tai tätä niinku kiusaamista tai sillä. No, silloin kun minä tulin tänne laitokseen, niin jotkut ihmiset kiusas täällä. Tai siis mä varmaan sen takia, kun minä hiljainen, en nyt myönnä. en nyt sano ketkä kiusas, mutta jotkut kiusas ja aika pahasti, mutta Mä vaan myöntän, mä olin yksi heistä, joka kiusatti Miraa. Ja mä oon hyvin pahalla, että mä kiusas. no, jos nykyään tulisi jotain riitoja esim. Minun ja Severin ja vaikka minun ja yhden toisen nuoren kanssa, niin kyllä siinä on aina nykyään silleen molemmin puolista se kiusaaminen sitten. Joku saa aina rupeaa härkkimään ja sitten siitä muuttuu ihan semmoinen sota. Esim. Minulla niin sanasota ja kaikkea tämmöistä. Ja voin kertoa eilisestä, että olin eilen yhden toisen nuoren kanssa. Tuli semmoinen, me oltiin aluksi semmoista tyynysotaa vähän leikillä. Sitten ohjaajat sanoi monta kertaa, että lopettakaa tuo. Niin se toinen nuori hakkas multa, melkein taju lähti, kun se oikeasti hakkas sillä tyynöllä minun päähän. Ja niin siis melkein taju lähti ja sitten siitä muuttuikin semmoinen, vähän myöhemmin kerron, kun Severi on sanonut. Mitä helvettiä? Oikeet? Mitä oikeet? Mitä ihmettä? Joo, vaikka Lapala aloitti, mut
aika monta kertaa, kun on jotain läpätetty, niin leikki aloitettu yötä päätettiin, että jolla sattu tai itkuu tai niin. Niin, kun meillä oli eilen se tyynysota, yksi toinen nuori sillä tyynyllä mua hakkas päähän ja toiset sanoi siinä monta kertaa, että lopettakaa, ja sitten yhtäkkiä muuttuikin semmoiseksi, että minä otin semmoisen, mikä se on, semmoinen suihkutuspullo, jolla suihkutetaan, niin semmoinen pullo, niin minä rupesin ihan vaan niinku tyhmästi rupesin sillä suihkuttamaan sitä toista nuorta kohti sillä suihkepullolla. Sitten se otti sen mun kädestä. Sitten mä en muista mitä siinä kävi, mutta se otti sen mun kädestä ja rupesi minua suihkuttamaan sillä. Mihin? No siis ihan vaatteisia joka päähän ja kaikkea. Sitten mä otin semmosen, mikä on ennenkin käynyt, se on semmoinen vitsinykky, että otetaan semmoinen öljy, mitä se on, keltaista öljyä vai mitä, laitetaan esimerkiksi ruokaa, vaikka kananmunan paistoon, semmoista öljyä, niin heitin niinku sen päälle sitä öljyä, niinku ei se Ei hyvä rauta oikein. niin, no vähän hölmösti tein, mutta vaikka sekin on kyllä minunkin päälle sitä heittänyt, mutta siis heitin sen päälle öljyä ja sit sitä oli kohta koko lattiat täynnä sitä öljyä. Sitten se toinen nuori meni suihkuun sen jälkeen, kun heitin sitä öljyä. Ja sit Mitä tuo kävi sen jälkeen? minä muista oikein. Se otti varmaan, yritti repiä sitä öljypurkkia minun kädestä ja yritti heittää minun päälle. Ja sit se meni sinne suihkuun. Sitten minun piti sillä aikaa, kun se oli suihkussa, siivota omat osuuteni. Kun heitin sitä öljyä, niin sitä oli tietenkin lattiat täynnä ja kaikki, niin minun piti siivota ne. Mut sit vielä se unohtui sanoa, että toi toinen nuori tiputti semmosen me eilen leivottiin täällä, kun tää laitos täyttää tänään 5 vuotta. Mä nostan hattua, jos muut hattu. Niin et. Niin siis, miten mä olin sanomassa, että Niin kermavahto, mitä oli leivottu kakkua tämän synttärin kunniaksi, niin semmoinen kermavahtopurkki lenti lattialle sen toisen nuoren takia, kun se siinä rupesi kädestä sitä repimään, se toisella kädellä vahingossa osui siihen kermavahtopurkkiin ja se lenti sitten lattialle, semmoinen iso astia sitä. Niin sitten sillä aikaa, kun se oli suihkussa, se toinen nuori, ja minä olin siivomassa sitä öljyä, niin sitten kun minä olin siivomassa sen öljyn, niin se toinen nuori, kun tuli suihkusta, niin sen piti mennä siivoamaan ne kermavahdot, niin se ei mennyt. Sitten se rupesi siellä jotain sanaharkkaa tekemään, se rupesi jotain, sinne tuli yksi toinenkin nuori siihen nauramaan sille toiselle nuorelle, joka yritti tehdä sitä sanaharkkaa. Niin sitten siitä tuli semmoinen sota ja sit mä vaan menin huoneeseen sitten lopussa ja sitten kaikki lähti, sit se oli siinä. Niin, että on perusarkea, kun joka ilta on jotain sanaharkkaa, riitaa, kiusaaminen, tämmösiä. Se ei varsinaisesti liittynyt mitä kävi kiusaaminen, kun meni vähän sivuraiteille. Niin tämä multa on hyvä käsitellä myös se, että aina kun me olemme tarita, että seuraava päivänä meillä kun ei olisi tapahtunut mitään. No siis ihan oikeassa Severi on, että joka päivä täällä, siis suunnilleen niin kuin joka päivä täällä on jotain iltaisin tai yleensä iltaisin on jotain tämmöistä. Eka on ihan läpäällä silleen, vaikka tökkinyt toista niin kuin tälleen näin. Joo, vähän. Niin. Sitten siitä onkin yhtäkkiä muuttunut ihan hirveä sota, että jollekin tulee ihan paha mieli siitä ja sitten se tulee riita, sit kaikkien pitää mennä sisälle. Joskus on mennyt ihan aggressiiviseksi juttu ja sitten vaan siihen tulee aikuiset ja sitten pitää vaan koko illaksi mennä sitten sisälle. Ja sitten niin kuin Severi sanoi, että seuraavana päivänä se olisi ihan niin kuin unohdettu. Ei olisi koskaan ollutkaan tuommoista niin kuin vähän niin kuin.
juuri näin. Mutta aseta toiseen. Itse todella paljon vihaa semmoista asiaa, kun nuoret haluaa puuttua toiseen asiaan. Kommentoi, kysyy. Esimerkiksi mua on kysynyt, no mitä puoleen tyyppiä mua on pitänyt estää yhden ihmisen. Se on kysynyt, kun mä oon haukkunut yhtä ohjella mamuksi, vaikka se ei oo mamu ja ei oo oikein, että haukku ketä mamuksi. Mutta mua vitutti silloin ja ne sekä viikko kuittanut mulle siitä, että mä oon haukkunut. Mun pitäis olla viksu, kun mä oon 17 vuotta. Mun pitäis olla semmonen se ikäinen käyttäytyminen. Mutta joo, mä tiedän, että mä oon lapsellinen väliä, että mua... ADHD. Joo, mun pitää oikeesti käytettyä, mutta kun mua vituttaa, kun nää toiset nuoret oikein... Sori, mä saatikirjoin. Mua oikeesti ärsyttää hirveästi, kun toiset nuoret, joo, ne puhuu asiaa, mutta ei niitä kuulu puhua ohjelmaa sitä varten, että ne puhuta, mitä minä tai joku toinen nuori on tehnyt. Ja toinen juttu, että mun puolella nuoret huutaa minua hirveän paljon, kun mä raivalla mä huuan ohjelmaa ja ne huutaa mulle. Ja ymmärrän, ei auta asiaa, että nuoret huutaa toiset nuorelle, se paha mieli. Ja niin, onko tää vaikka kertoa, mitä on hukkailu sua? Mä nyt sanon eka tuohon Severin, että noista nuorista, että noin muut nuoret, siis ihan totta, että ne puuttuu silloin, kun esim. Minulla olisi paha mieli, niin ne puuttuu koko ajan johonkin. Ne rupeaa huutelemaan sieltä turpa kiinni tai jotain tuommoista sieltä jostain keittiöstä tai jostain. Ja... Siis mä en ymmärrä, miksi niiden pitää ruveta puuttumaan siihen, jos jollain on joku paha mieli. Se vaan pahentaa sitä, sit siinä voi oikeasti käydä, jos ei vaikka niinku ole hallitsenut sitä, että ei saisi käydä vaikka päälle, niin joku saattaa oikeasti käydä päälle, jos oikeasti rupeaa tahallaan ärsyttämään sitä. Koska täällä on kaikilla omat niinku... Katso kameraa. Täällä on kaikilla niinku semmoset omat haasteet. Juuri näin. Niin, että ei kannattaisi puuttua kenenkään pahaan mieleen, koska se oikeasti voi pahentaa sitä. No siis, uhkailuisin silleen, että minullahan on tosi tärkeää nuo kotilomat, niin jos vaikka mä käyttäydyn huonosti, vaikka jos joku päivä tai sille vähän haukun tai teen jotain, niin siellä on tosi monta asiaa, mitkä siihen vaikuttaa, että en pääsiskään. Vaikka minä kyllä tosi usein sinne pääsen niin kuin joka toinen viikonloppu, mutta... Ootko käynyt siellä, että et ole päättänyt kotiin omia? No ei ole koskaan vielä silleen käynyt, mutta on ollut aika monta kertaa niin kuin lähellä, etten olisi päässyt. Mut niin kuin sillä aina uhkailee, että jos en käyttäydy noin tai jos en teen noin, niin sitten ne ei vaan niinku, sitten ne uhkailee sille, että mä en pääse kotiin. Vaikka mä tekisin jotain, niin sitten kyllä ne kuitenkin loppujen lopuksi päästään mut sinne kotiin. Niin et oo vaan uhkailua ennen oikeesti tekisi niin kai ehkä. Niin mua ei ole ikinä kotilomia, mutta en kerro miksi ei. Mutta mä oon koko ikä asunut veskoja tää, niin mua ei olisi haittaa sillä, kun en mua kiinnota nähdä äitiä. No niin, nyt vaikka puhutaan noista kotiintuloajuista täällä laitoksella, että autatko sinä? Niin, että mua on ihan hyvä kotituloajat. Mua viikonloppuisin mun pitää olla kotona ja arkisi sitä. Nuorena mä halusin olla yöllä siellä kesälomilla, mut nyt kun mä oon vanhalla raihanella, vittu kun penki haloo kota mun alta.
asiaa nyt takaisin. Että siinä mitä mä kerron aikaisemmin eli lastenkodissa. Mä sain silloin tulla jää milloin tahansa, vaikka yhdestä yöllä. Mua ei huono tapa aina, mä olin kaverit aina kumpi oltiin vielä keskustelua, mutta nyt mä arvostan, että mua kotituloalat, kun nyt koulu varten tehty kotituloalat, että helpottaisi unirytmi ja että mä tein kesällä vaikka 3 aamuyötä ja mä kävin väliä yöllä heitämässä lähikoriskenttää heitämään koripalloa ja mä arvostan oikein, että täällä on kotituolat ja että rentaat. No, mut en ymmärrä kesälomalla siihen, miksi pitää viimeistä 11 tulla laitokselle. Niin, haluatko tää puhua nyt? Joo. No minulla on, vaikka mulla on kotiintuloajat ois, mutta minulla ei ole noita kavereita täällä Jyväskylässä vielä. Mutta paitsi laitoksen kaverit. Niin laitoskaverit on jo, mutta niin kuin ei laitoksen ulkopuolella ole Jyväskylässä kavereita. Niin siis no kyllä mulla on varmaan, en mä tiedä mun kotiintuloaikoja, koska mä en niinku, kysynyt, koska mulla ei ole vielä kavereita, mutta jos mä saan kavereita laitoksen ulkopuolelta, niin kyllä mä varmaan sit tiedän ne kotiintuloajat. Ei muuta. Niin, että nyt voidaan vaikka puhua siitä, että mikä on hyvä puoli ja mikä on huono puoli eri laitoksista. Joni Miravalota. Niinku, siellä oli tosi ärsyttävät aikuiset. Siis siellä ei ollut kukaan niin minulle sopiva, eikä kukaan ei ollut kiva. Paitsi siellä oli yhden kerran yksi opiskelija, se oli tosi kiva, mutta sekin sitten lähti, koska opiskelijoita lähtee. Niin, opiskelijoita lähtee, koska ne on vaan opiskelemassa vähän aikaa. Niin siitä opettajat on noin viikolta puoli vuoteen, niin et ne ei ole vakiotyöntekijöitä, et kukaan tiennyt. Niin siis se opiskelija oli ainut kiva, mutta ne ohjaajat, vakituiset ohjaajat ja sijoiset ohjaajat, ei kukaan. Siellä oli 2 eri puolta ja sitten mistä ei ollut hyvä ohjaaja. Ei kukaan ollut kivaa. Siis mä en tykännyt olla siellä, mä en pystynyt olemaan siellä, siksi mä jouduin pois sieltä tänne. Mut siitä laitoksesta ja vanhasta laitoksesta, niin siis mun piti tehdä siellä yksin kaikki. Se oli metsän keskellä. Sieltä oli ehkä, paljon minä sanoisin, ehkä 10 kilometriä lähimpään kauppaan. Mitä vittua? Ylikin. Mitä vittua? Niin. Siis se oli niinku metän keskellä. Sieltä ei pystynyt, siellä oli talvi. Ei niinku edes tehnyt mieli käydä ulkonakaan. Ei ole mitään tekemistä. Ei ollut kavereita. Ihan nuoret, jotka makas huoneessaan. Siis ei se ollut vaan minulle sopiva laitos. Mut en minä oikein muuta keksin, mutta sitten minä vaan jouduin tänne. Tää on siis tosi monta kertaa parempi paikka kuin se. Otetaan vaikka, mä olin 7 eri laitoksia, mutta otetaan vaikka siitä, mitä mä äsken kerroin, eli lastenkodilta ja tästä nuorilta kodilta. Että aikuiset oli paljon mukavampia siellä kuin täällä. Ja lapset oli ärsyttäviä, mä en saanut yhtä rauhaa. Ja mua unirytmi meni aivan sekaisin. Ja täällä mä saan todella paljon rauhaa, että kuka ei koputa koko ajan oveen. Se on hyvä tarina, kuunteleeko nyt rauhassa. Että siellä oli yksi aikuinen, joka oli ärsyttävä ja se jatkui koko
koko se puoli vuotta, vuosi, puoli vuotta. Ja sitten viimeisenä tekona, mitä hän teki mulle, oli viimeisenä päivänä, kun hän oli töissä. Sillä mä söin häntä, kun mä olin semmonen taulu, mitä oli nimellä, että vaikka Severi tahtoi aamu 8 paluu kello 3, herätyt on 7, niin kaikki muu aikuiset ymmärsi, mä pyysin, että kuka jäädään muu etunimen eikä sukunimi, kun on vaan huonenimi. En mä muuta aiko huoneen 7, jotenkin noin. En mä muuta mun huonenimeä enää, numero siis. Niin mä tänätin hänet siis seinään. Ja sit se paikkajohtaja tuli sanoa mulle, että tuli viemään mun huone siellä väkisin vaan siellä Väkmäkoskessa. Joo. Näe, että ei nyt Severi lähdetä huoneeseen rauhoittumaan. Näin. Ja sitten kun me oltiin siellä, ja mä en muuta puhutti, kun mä otan sille tyyppejä, jota mä tein seinälle. Ja sitten hän tuli mun huone siihen mikä ovi, että tuohon ovi ja käytävärala. Mä sanoin muutama kertaa, mä sanoin ensin, että mene nyt pois, kiitos. Ja sitten mä pyytin vielä toisen kertaa, sitten mä lähdin siinä ja sitten mä tönäsin hänet pois. Ja sitten tuli väliin, minua ja se työntekijä väliin. Ja sitten työntekijä otti mun niskata mun kauasta kiinni, että mä en saanut meikä henkiä. Ja sitten mua ei muistikuvaa sen jälkeen muuta, kun mä aloin itkemään siellä. Että hän on monta kertaa satuttanut mua sille henkisesti ja fyysisesti. Mä aloin pelkämään sitä työtäkin. Ja sen jälkeen, kun se ohjelma oli kuristanut mua niskapuolelta ja itkukin tuli, kun itku meni ohi se tyyppi ei saanut enää tehdä minunkaan mitään. Ja seuraava päivänä hän sanoi lisää vielä, että mun kaveri näki se koko juttu. Ja seuraava päivä se työntekijä, seuraava päivänä työntekijä sai jo potku. Ja se meni rikosilmoitusasiaan. Onko mitään semmoista story time, mitä sä voit kertoa? Siis mulla joskus vanhassa laitoksessa, niin siellä oli siis suurimmaksi osaksi, minkä takia minä jouduin siltä pois, niin siellä oli se yksikönjohtaja. Se oli niin hirveä ihminen oikeesti. Niin joskus kun mä tuli aamulla, olin lähdössä kouluun, niin jotain siinä kävi, että se rupesi heti jotain siitä eilisestä päivästä jankkaamaan, kun eilinen päivä oli ollut huono päivä. Se rupesi heti siitä jankkaamaan. Minulle heti kun minä heräsin. Sitten mä rupesin ärsyntymään siitä, minä pyysin sitä lopettamaan sitä, että se lopettaisi sen jankuttamisen, niin se ei lopettanut. Ja sit, no siis, se rupesi vittuilemaan siinä mulle siitä eilisestä päivästä. Minä heräsin, niin sitten, siis kun mä olin tullut siihen yleisiin tiloihin, niin se yksikön johtaja rupesi siinä heti jotain, vähän niinku silleen nipottaa. Niin, että se johtaja rankutti koko ajan ja suoraan sanoi hän vittuut, niin ei pistetä loppu. Hän oikeesti on semmonen, että hän on ärsyttävä. Näin Mira sanoi. Joni,
Joo, niin me vaihdettiin taas eri paikkaa. Kiitos kun katsoitte kautta kuuntelitte tämän podcastin. Muistakaa Tilata ja tykkäkää kanavaa, kommentoida, se oli hauskaa. Me voidaan vähän parantaa nää. podcast ääneen. Niin, kun tää on varmaan ihan päin helvettiä tää Podcast. äänet, mut se on moi! Moi moi! Moi moi. No niin, come on! Oota. Että onko muita? Tänne Miro. Sano. Selitä. No siis Älä enää selitä sitä samaa. ärsyttämään siitä eilisestä päivästä. Voitteko nyt katsotaan paskaa? Editoidaan ulkoa. Voit jatkaa. Joo niin, tervetuloa ensimmäiseen. Uuden podcastin pariin. Nyt sano ensimmäisen uuden podcastin pariin. Sen verran sano, että tervetuloa ensimmäisen, niin sanotaan podcastin pariin. Et sano mitään muuta. Ei kukaan usko tähän.